Ei oo kumpanen. Vaikka paljon samaa näköä on. Hyvä näköinen! Se oli ensimmäinen, kulmamaali. Mutta Kilari miettelee, tekee mitä haluaa, mutta tekee mitä osaa. Kyllä tos kelpaa, Sen takia Killa on mullekin jotenkin niin hieno juttu, koska musta tuntuu, että mä niinku, vaikka me pelataan kutosdivariin, niin mä omassa päässäni ajattelen koko ajan, niinku, että mä oon tiekkä jalkapallon ammattilainen. Joo. Ja mä oon niinku takas siinä, missä mä olin. Ja nyt mä oon oma elämäni jalkapallon ammattilainen. Ja mä niinku pelaan futista, teen niistä videot. Ja sit mä niinku tienaan sillä, että periaatteessa niin, mä elätän itteni jalkapallon käytännössä. Se on vaan semmonen niinku reverse-tapa elätä niin. Jalkapallolla.